justiin. Ne laitettiin viereisiin jakoihin. Jos ei näe. Joo. Niin sitten tuli, meidän piti onneksi meidän tallilla oli yksi täällä, niin saatiin vaihdettua karsinat niin, että se arella on sitten ihan toisessa päässä alueella. Et kato, että se ei näe sitä. Joo. Sitä on sarjaa. Kiitos. Kato, mä pelkäsin, että se rikkoo itsensä hajotti. Tuolla jamaa potki, kun kuulee, se on ihan verillä se hevonen. Kato, se syöksyi niitä seiniä päin niin, että raudat teki siltä kyljet ja perustua auki. No niin, katsotaan tuolla. Mutta tässä oli vähän sitä syrjällä, että miten käy. Katsotaan nyt ja... Ei ne oo tuolla tallissa, ne piti erottaa, kato tuolla tallissa. Se on toisessa päässä toi pikkukarhu. Ei siis tullut yhtään. Joo. Ei kun kotioloissakin. Ne on erotettu. Mistä tuli 8? Joo, kato esitys. Kato kun se lähtee vähän kotiin.